Eli nilkalle olisi tässä nyt sitten liikerajoittuneisuuteen ja kipuun traktioliike. Nilkka on fiksoituna tuolla vyöllä ja sitten viedään nilkka niin pitkälle dorsifleksio, eli tuonne koukistusuuntaan kasvoja kohti niin paljon kuin se menee. Otetaan tukeva ote tuolta ja tehdään vaan vetoliike. Pidetään hetki siinä vetoliikkeessä ja tehdään veto uudestaan. Sitten taas nilkalle traktio kipuun ja liikerajoittuneisuuteen. Tässä on laittu nyt tämmönen tynny tänne jalan alle. Otetaan tuolta nilkasta tukeva ote. Peukalo tulee tuonne malleolin alapuolelle. Sitten kalkaneuksesta kiinni ja tehdään työntöliike tasaisesti jalan suuntaisesti. Liikkeessä taas se pitoo siellä traktiossa. Noin. Sitten meillä on nilkalle plantarifleksion mobilisointi, eli jalan koukistus tuonne alaspäin. Laitetaan nilkka tämmöiseen kulma-asentoon tähän ja pyydetään päästämään jalkaa rennoksi. Otetaan tuolta nilkan yläpuolelta tukeva ote ja katsotaan, että se kantapää tukeutuu tuonne alustaan. Tuosta fiksoidaan sitä nilkkaa tällä oikealla kädellä ja sitten tehdään tällä vasemmalla kädellä liukuliike tuonne alaspäin. Taas pidetään hetki siinä liukuliikkeessä. Tehdään uudestaan. Eli kuutioluun mobilisointi rajoittuneeseen plantarifleksioon, eli silloin kun varpaat kääntyy tuonne lattia kohti. Jalka tulee tukevasti kiiralle. Haetaan se kuutioluu tuolta, seurataan tätä pikkuvarpaan metatarsaliluuta ja sitten se löytyy tuosta, kun loppuu tämä luunpää. Otetaan toisella kädellä tukeva ote tuosta, että se pysyy stabiilin se jalka, ja toisella kädellä otetaan sitten siitä peukalon teenarilla otetta siitä kuutioluun päältä ja otetaan muilla sormilla tuolta pikkuvarpaa ja nelosvarpaan alta kiinni luusta ja tehdään sitten työntöä alaspäin. Liuussa taas sitten pidetään se hetkistä liukua ala-asennossa. Eli nyt olisi taas sitten dorsalifleksion mobilisointi. Eli dorsalifleksio oli se, että varpaat kääntyy tuonne kasvoja kohti. Jalka on fiksoitu taas vyöllä. Ja nyt me otetaan sitten, tai katsotaan, että se nilkka tulee vähän yli tuolta. Otetaan kantapäästä kiinni ja otetaan tuosta malleolin alapuolelta toisella kädellä ote ja liukutetaan sitä nilkkaa sitten alaspäin. Liikkeessä taas pieni pito tuolla allalla. Saadaan se liukku menemään hyvin sinne. Nilkan omatoiminen mobilisointi. Nostetaan se jalka tämmöiselle tuolille ja viedään vaan painoa sinne nilkan päälle. Ja semmonen tuoli, missä tää istuinosa pyörii, voi olla hyvä sen takia, että sä voit kääntää nilkka eri asentoon ja sitten tehdä taas sitä
painosiirtoa sinne nilkan päälle. Tulee vähän eri kulmissa tehtyä se mobilisointi nilkalle. Pito aina siinä ala-asennossa. Ja tekee sen monen eri liikesuuntaan.